kylpy olisi valmis. Juissikylpy on nyt niin kuin se on ideaali lämpötila ja muutenkin aika herkullisen näköinen. Mä tykkään mun juissista kylmä. No, miltä se lämpötila tuntuu? Mä sanon, että suurin piirtein ideaali on tässä vaiheessa. Miehen pitää kuitenkin peseytyä ja tämähän on äärimmäisen kätevä. Tässä jos Jan pääsee yllättämään, niin voi nauttia juissin kaikista parhaista puolista. Täällä voi esimerkiksi uida selkä. Mutta täällä voi myös vetää tiukkaa rintaa. Tätä voi juoda. Siis kaiken puolin kätevä. Juissi on aika monimuotoista. Nyt Jarkko tulee pois. Miksi? On se pikkasen kylmä. Sanoisin, että juissin ihanteellinen anniskelun lämpötila on noin 5 astetta. Eikä on ihan juisseissa.